Ei näin. Mä kuolin sille. Pidän sen verran, että mä en tukku sen. Sit ironia iskee. Okei, okay, tää on paljon pienempi kuin mä muistelin. Mä oon niin tyytyväinen, koska siis mä luulen ekaan, että se on kaikille karvot, että mä en saa mitään selvää. Kyllä tätä voi vähän selvitä. Ei mulla ei mitään hätää, tää ei pahin variaatio siitä. Mä en perhän. No. Ironia iskee ja mä kusen tällä hetkellä niin kovaa, että... Painella tulee. Pitää vähän ajatus opetella tässä. Niin et voi ottaa toi lokoon ja edellä tietyspaikka. Ei muuten neuvo, ammu kaksi kertaa sitä pistolilla päähän, niin saa videoa. Mikä se on? Elikkä siis sellanen erikoisiksi kyllä, koska paljon enemmän tekeä. Uu, toi oli mun pirulähä. Se ei oo tehnyt tätä iskua mulle pitkään pitkään aikaa. Et se, nyt sä ihan oikeesti... Yrittää, mut tappaa. Kyllä. Monta kertaa mä oon tän pelannut, niin se oli tehnyt tuon vaan tyyliin ensimmäisenä kerralla, kun mä oon tätä pelannut. Oh, come on, se sai mut kiinni. Sä oot varmaan kuollut. Nope. Mä näytin kuollut, että kyllä on vähän ryhmä. Okei, toi oli ikään. Mulle neuvona taas tää on lead point. Ja hyvä neuvo myös iske perseensä. Oh, sillä on useita kohtia, mitä sä voit tarkoittaa. Okei. Okay. No, kaksi. Suurin ongelma, mitä monella on, että tää taisteluareena on suku ahdas. Mulla on tällä hetkellä vähän se ongelma. Paljon sulla on HP sille jubilijällelle? Puolet. Mulla on yks neljäs sekin tällä hetkellä. Älä spämmi iskuja! Jos mä ihan olis kuolen siihen, että täytyy jatketa spämmiä, joka on helppari jotain iskua, mikä on pirun vaikea väistää, niin sitten ei kerro enää. Missä on? Mites muistat toi Cloth Corner Cover meni? Mitä niin, tässä näkyy joskaan. Se on tosi hyvä asia. Mä oon pelannut liikaa Dark Soulsia, niin sit taas ei ole tällä hetkellä. Mä saan peitata sut tekemään ihanan kombon. Olkaa. Come on. No se kuoli. Okay, mo. Nyt et vittu kuse. Jop. No niin. Kusiks se? Joo, se kuoli. Jos mä pystyn tekemään mitä. Jos mä en, niin sitten... Nyt! Pako. Where a fucking bitch. Juokse sinne. Juokse sinne, älä tee tolle. Voi jei.